Terve kaikille. Sin City-teemalla jatketaan tänäänkin. Tänään vaan askarrellaan tämmönen klassinen Sin City-sarjakuva foto. Ja ehkä hieman viritellään vähän elokuva-aktiakin siitä, mutta lähdetään katsomaan. Okidoki. Tässä meillä on valokuva ja muuta me ei oikeastaan tarvitakaan tähän hommaan. Tää on hyvin yksinkertainen ja hyvin näyttävä. Tähän voi valita kuvan kuin kuvaan. Ja tämä kuva nimenomainen, tämä on tuolta unsplash.comista. Tuossa on linkki tuossa alhaalla. Ja ensimmäinen homma, mitä me tehdään, on tuplataan tämä, eli Command J, ja se tuplaa sen, ja tähän kerrokseen me otamme Threshold-käsittelyn. Täältä valitaan Threshold. Näin. Ja sehän vetää sieltä ihan valkoiseksi, mutta lähdetään veivaamaan tätä nappia tänne näin, niin saadaan sitten ton näköinen kuva. Okei. Ja mä haluan, että se vaikuttaa vain ja ainoastaan tähän kerrokseen, niin otetaan se toon noin. Ja seuraavaksi valitaan tää background-kerros ja sinne pannaan uusi pikselikerros, näin. Ja tämä maalataan mustalla, eli otamme harjan, eli painamme B-nappia niin kuin brush. Ja varmistetaan, että maalataan mustalla. Ja sitten lähdetään maalaamaan, pannaan vähän isommaksi tätä. Ja tän ei tarvi olla ihan eksakti. Tietenkin saa olla tää on ihan makuasia. Mutta kun kuva on tämmönen mustavalkoinen, niin se ei oo niin tarkkaa. Tietenkin tänne reunoille kannattaa sitten jättää näitä isompia paikkoja, kun ensin tummentaa täältä, niin jättää vähän valkoista sitten, että huomaa nämä pään ja kehon mittasuhteet, että missä ne menee, jos haluaa jättää tämmöistä valkoista reunaa tänne. Ja sitten semmonen vinkki, että jos sä läppärillä teet tämmöstä, ja siinä kun on se sormihiiri tai miksi sitä nyt sanotaankaan, niin jos sulla on semmonen kännykkäkynä, semmonen missä on kumi siellä päässä, mikä on tehty semmosen, niin kannattaa sitä hyödyntää. Sillä voi olla pikkusen helpompi tehdä näitä tämmösiä värityshommia kuin sitten tällä hiirellä itsellään. Okei, siinä meillä on suurin piirtein nytten sillain tasan tarkkaan maalattu kuva. Hyvä. Okei, sitten lisätään uusi kerros. Näin. Ja tämä kerros täytetään 50% harmaalla. Eli mennään tänne, mistä me saadaan tämä Rectangle Tool, eli tämä suorakulmatyökalu. Ja vietään se tähän päälle. Menepäs nyt siihen. Näin. Ja tämä täytetään tosiaan 50% harmaalla. Oisko tuossa? Tuossa. Se on siinä. Okei. Ja seuraava homma. Valitaan tämä harmaa tästä ja valitaan siihen filterit. Noise ja add noise, eli kohina ja lisää kohinaa, ja se varmistaa, että tämä on Gaussian ja monokromaattinen. Apply filterit ja sitten blurri ja motion blur. Näin. Ja pannaan 70 astetta kallistukseen. Ja apply. Sitten voimistetaan tuota vielä, niin Command F 1 kerran, 2 kerran, 3 kerran ja 4 kerran. Eli Command F.
Nyt muutetaan tämän kerroksen tätä blend modea. Näitä kannattaa kokeilla, kun jotkut sanoo, että vivid light ja jotkut sanoo joku muu, mutta mä oon huomannut, että mulla onnistuu parhaiten, kun mä pistän tämän hard lightin tähän näin. Ja nyt mä tähän kerrokseen haluan sitten levels-käsittelyn, eli menen tänne efekteihin ja otan täältä levelsin. Ja mä haluan, että se vaikuttaa vain ja ainoastaan tähän kerrokseen, eli vietään se tänne alas vasemmalle, näin. Eli miten se menee Photoshopissa se termi? No, aivan sama. Mutta nyt aletaan sitten näitä mustia vetämään tästä ylöspäin niin, että tuo sade alkaa näkyä tuossa sillain iholla, tuossa valkoisella pinnalla. Tulee kivasti ja sitten aletaan näitä valkoisia vettää sisäänpäin sillä, että alkaa tuo sade näkyä tuossa mustalla. Ja sitten näitä tasapainotellaan sillä, että saadaan semmonen kivan näköinen semmonen jutska. Ihan oman maun mukaan, miten haluaa laittaa näitä. Olisiko siinä hyvä? Se on hyvä. Se on hyvä siinä. Ja tietenkin tämän jälkeen tähän voi laittaa puhekuplan tai jonkun vastaavan tai sitten jonkun teksti. Panna muuten Sin City-teksti tuo. Osko vähän pahaa? Vähän pahaa. Sin City. Se on siinä. Hyvin yksinkertainen tommonen ja sitten kun se tosiaan liitetään elokuviin, niin saadaan semmonen, siis monikin, kun puhutaan sitä sinemaattisesta näystä ja tämmöisestä, niin monikin asia näihin elokuviin, ne on ihan Photoshopissa tehtyjä still-kuvia ja siihen laitetaan joku ääniefekti ja sillä luodaan kans sitä sinemaattista näkymää. Mutta mennäänpä tänne editorin puolelle. Okei, nyt ne on tässä ja tässä on sitten se alkuperäinen kuva ja pannaan se ensimmäisenä tähän aikajanalle, näin. Ja sitten pannaan tämä pannaan siihen perään. Okei, nyt meillä on tässä tämmönen siirto. Ja sitten tehdään semmonen kikka, että valitaan tämä, painetaan alttia ja vetää se tuohon ja valitaan tämä, painetaan alttia, raahataan se tähän näin ja siihen väliin pistetään sitten tämmönen cross dissolve, näin, tuo saadaan poistaa. Tosta noin venytetään tätä pikkasen, ei kun hetkinen. Näin, ja pannaan tähän sitten subtractive. Ja saadaan tommonen pikkunen kiiltojutska siihen aikaiseksi. Ja sitten valitaan äänitehoste siihen. Eli otetaan täältä Thunder. Okei, siinähän meillä on 2 vaihtoehtoa. Lightning 1 ja Lightning 2. Katsotaan miten ne pelittää kuulokkeet päähän ja no, ihan hyvä. Okei, ja sitten ulos, master file. Okei, ja sitten meillä on tämmönen. Mä pikkusen lisäsin jutskia tähän tuolla kulissien takana, mutta lähdetään kattoon. Se on tämmönen. Tällä niitä tämmösiä tehdään. Eli sä voit soveltaa ihan mihin valokuvaan vaan tätä ja tehdä ihan minkälaisen tason taas ihan mielikuvitusrajana ja niin edespäin. Tällä saa tosi näyttäviä systeemejä aikaiseksi.
Aivan sama, minkälaisen videon sä teet. Mutta eipä siinä mitään. Nyt on kesä, tehkää, antakaa luovuuden virrata. Ja me katellaan seuraavalla videolla ja se on siihen asti moro.